Uutishuoltamo on saapunut tänne Viikinsaari Islandille ja ilmassa on suuren urheilujuhlan tuntua. Reporttimme Miina Hujala valmistautuu tässä juuri 5 rastin taidesuunnistukseen, jonka hän aikoo suorittaa päivän aikana. NYT! Nyt! Paras lähtö. No. Olemme saapumassa ensimmäiselle rastille. Anna Rahkolan kehystarinoita, joita Miina Hujala siinä tarkastelee. Kehykset riippuvat puissa. Niistä voi ilmeisesti katsoa läpi. Ne antavat jonkinlaisia näkymiä tähän luontomaisemaan kehystarinan luonnon tarinalle. Kehystarinat vaativat kuitenkin lähempää tarkastelua. Kun saavumme tänne kehyksen luokse, voimme huomata, että kehyksiin on ripustettu pieniä sotamiehiä, muovileluja. Siellä näyttää olevan myös lehmä. Miina Hujala lähestyy toista rastia, Unelmien kesäpiha Mia Saharla. Teoksessa on punainen porsas, punaisia tatteja. Näyttää kierrätystaiteelta. Sika on keskellä tatteja. Punainen sopii hyvin vihreän kanssa tänne luontoon. Mielenkiintoinen yksityiskohta. Kolmas rasti, matkan puoliväli, luonnollinen kehitys, Merjalainen, Mia Valkonen, Natural Development, pajumaja kasvaa maasta. Suunnistajan matka lähenee loppuaan. Kyseessä on 4. rasti kesätauolla, On a Summer Pause, Maria Heinonen kesätauolla. Minnepä he muualle menisivätkään kuin tänne Viikinsaaren tanssilavalle odottamaan hakijaa. Olemme tällä viimeisellä rastilla odottamassa, koska suunnistaja saapuu maaliin ja sieltähän puut jo taitaa helistä. Tuleeko siellä Miina Hujala viimeiselle rastille? Tuleeko? Kyllä vain. Viimeinen rasti. Pekko Rinkinen. Onnistunut olo. Voittaja. King. Ei ollut pizzaa, ei ollut naksuja, ei ollut hampurilaisia. Tässä. Vapiskaa Suomen naisten suunnistusjoukkue.